No niin, heippa vaan, Tuntsa täällä ja tervetuloa mun uuteen sarjaan, jonka nimi on Pakkasota. Mitä tää Pakkasota niin meinaa, niin pelaan tässä sarjassa Nikkeä vastaa 10 peliä. Ja se kumpi voittaa, jos 10 pelistä enemmän pelejä, voittaa tämän koko sarjan. Häveän pitää tehdä jonkunnäköinen rangaistus. Te voitte keksiä sen kommentteihin, laittakaa kommentteihin, mitä häveän pitää tehdä. Ja mitä tässä sarja siis tehdään, mutta miten me siis pelataan nämä pelit, meidän pitää avata kummankin 11 pakettia plus 1 bonuspaketti, jolla me tehdään tämä meidän aloitusjoukkue. Jokaisesta paketista me saadaan valita yksi pelaaja meidän joukkueeseen, ja näin me kootaan meidän tämä avauskokoonpano, jolla me sitten lähdetään pelaamaan tämä ensimmäinen peli vastakkain. Sitten kun me ollaan pelattu ensimmäinen peli, niin sen voittaja saa 3 pakettia ja häviäjä saa 1 paketin. Lisäpaketteja voi saada, jos tekee hattutempun tai pitää 0 pelin tai tekee yli 5 maalia. Mitä pidemmälle tämä sarja etenee, niin sitä paremmaksi nämä meidän joukkueet tulee, koska me saadaan niistä jokaisesta pelistä aina lisää paketteja. Meillä ei saa olla käytössä samaan aikaan samaa pelaajaa, ja meillä ei saa olla kuin niin maksimissaan niin 14 pelaajaa käytössä, eli 11 pelaajaa. Ja toivottavasti tämä nyt oli tarpeeksi selkeästi selitetty. Te kyllä opitte, mitä pidemmälle tämä sarja etenee, mutta nyt me lähdetään avaamaan noita paketteja. Me siis avataan nämä sellaisella Footwatch-sovelluksella. Tämä on todella realistinen pakkasimulaattori. Te voitte itse avaa niitä, laittaa linkin tuonne videon tietoihin. Joo, me lähdetään nyt avaamaan noita pakkoja. No niin, oikein me lähdetään avaamaan näitä pakkoja. Tämä on Footwatch.comilla. Kenästä lähtee eka paketti? Et mä ottaisin. Se on Dumbia, Xavi. Varmaan otan niiton Luis Gustavon tosta. Tää voi mennä tosi pahasti, jos tuolta tulee joku totsi. Me tehtiin tällä harjoittelua Niken kanssa, niin se sai tots Griezmannia ja tää meni ihan pieleltä. Mä otan tästä Sturridgen. Jordi Alba. Jordi Alba näyttää. Joo, Jordi Alba, se on ihan niinku straight away. Mä otan tästä Hartin. Joe Hart. Ei näytä tulevan totseja. Näistä siis pystyy tulemaan myös noita valikatotseja ja informeja ja legendoja. Siellä on Müller. Tai en ottaa itseasiassa Müllerin, se on mulla. Vaikka siellä on kyllä glitchi, mutta mä otan Müllerin, koska se oli, tehtiin harjoitusversio tästä ja Müller oli ihan loistava mulle. Joten mä otan, luotan taas Mülleriin. Mä otan tää Dumbian. Tää on kyllä ihan paskaa. Niin, Matuidi kyllä. Matuidi on varmaan noista, joo, Matuidi. Mä otan tästä Chiellin. Mä otan Moreno. Mä otan Luigi. Totsi! Rakitic vai Totsi, ota verrata vasta. Mä otan Rakitic. Mä otan Walkerin. Fuck. Mä otan Benatian. Lord Benner on aika hyvä valinta mun mielestä. Otan Lacazetten. No, siinä ei oo mitään muuta. Dani Alves totsi todellakin. Ei siis siitä ei kahta sanaa. Sitten voi pelaa laita. Sulla on vaan laitapakkeja. Niin, no sen voi heittää, kun me saadaan avata 12, niin yhden voi heittää menemään. Siinä on kyllä tots Babonki. Otan Dekean. No niin, sieltä tuli se Handanovic. Vihdoinkin. Tää Handanovic on niinku, se on niin hyvä veska tässä pelissä. Se on varmaan yksi pelin parhaista veskareista oikeesti. Mä otan Fellainen. Joo, Eriksen. Mä otan Quadradon. Mä otan Higuain. Riiperi! Ah! Mut mä joudun pistää senkin, tai no... No joo, se on kyllä ihan hyvä CM-nä. Onks tää vika? Joo, tästä tulee tots pikeen nyt, no niin. Vertongen. Joo, en mä sit tarvii hyviä pakkeja, mä sanon Dani Alvesin totsi. Siis niinku se... Dani Alvesin totsi, ai että. Mä otan Aurieri. No niin, elikkä täällä oli sitten tää mun joukkue, ja sitten täällä oli tää Niken joukkue. Elikkä mä pelaan tässä niin New York Red Bullsilla tän sarjan aikana, ja Niki pelaa Seattle Soundersilla, ja nyt me lähdetään peliin. Ja me ollaan pelattu varmaan aika pirun monta peliä tässä vivassa. Me ollaan niin tosi saman tasoisia tässä, me voitetaan molemmat. Aika suhteellisen paljon, niin sen takia tässä on myös tää aika järkevä sellainen sarja, koska kumpikaan on niin kuin ylivoimainen. Dani Alvesin in-gamesta, että sit totsina, niin se on 93 tasoinen. Se tulee olemaan niin kuin se game changer. Mä en tiedä, miksei se mennyt automaattisesti kapteeniksi. Ainakin sillä on automaattisesti oma pelin. Vittu, yle pinkoa.
Kuten näet, tätä aika tasasta pyöritään vaan tässä keskellä. Oikeesti, ihan liiankin tasasta. 25 minuuttia, tossa pelissä ei tapahtunut yhtään mitään. Sitä nyt ei oo sanonut pyörti. Ei olekaan. En mä ois tehnyt tota, jos se olisi ollut, että se on paitsi. Oh shit. Mä ja Tiago. Mun tuo on hirveen afro tossa ajassa, sehän tulee vaan mitään. Me sit ei saada viedä pelaajaa näissä vapareissa tonne viivalle, koska se on ihan bullshitti. Siellä se on, Rakitic hyvä. Koko sarja eka maali, Rakitic. Jos tää päättyy tälleen, niin mä saan 4 pakkaa ja Nikki saa 1 pakan. Mutta dumpia tulee sieltä ja pistää. Fuck. Tää Verto on ihan turha pelaa. Ei. Mitä? Toi on niin bullshitti. Näinkö se haltuun otan? Se meni niinku, se on pyöri olkapäästä olkapäähän. Ai ai ai, tää täältä tulee 3 pakkaa mulle. Ei jumala. Oliko se kolmas maali samalla tavalla? Ei. No, ei se. No, tää nyt vähän niinku meni tässä. No niin, 3-1, elikkä tästä ei tuu mitään muuta kuin muuta spesiaalia, tää päättyy 3-1. Ja tämähän menee just maalien mukaan, että mä saan 3 pakkaa ja sä saat 1. Niin, mut maaleistahan niitä ei tuu pakkaa, vaan voitoista ja häviöistä ja silleen. Aina saa pakan kumminkin. Elikkä mennään nyt avaan noin paketit. Elikkä siis kuten tosta äskeisestä pelistä näette, niin mä saan avaa 1 paketin ja Nikki saa avaa 3. Ja me saadaan sit valita, otetaanko me niin siitä paketista ketään vai eikö oteta. Voi laittaa penkille tai sitten vaan squadiin. Mä avaan nyt ekan paketin tästä. Ja sieltä mä haluan vaan hyökkään. Ootas, siellä on vakasetti, mikä se on. Apaa meidän. Niin on, mut voi mä katsotaan. Se. Joo, mä otan apaa. Bameyangin. Mutta se John Terry, se on mun sellainen todella ammattilaismainen vinkki. Joo, mä en ota täältä ketään täältä ekasta pakasta. Mä en tätä hyökkäykseen mitään, kun mulla on niin sveti hyökkäys jo. Likapakka. Säkin sveren, että sä tarvit olla totsi. Noier! No niin, mähän sanoisin, etkö näin tärkeitä nämä voitot on? Joten tässä nyt oli sitten tää meidän eka jakso tätä pakkasotaa. Ja Nikke siis sai tosta ekasta pelistä voiton, ja se sai sen squadii niin Neuerin, ja mä sain sitten mun squadii uutena pelaajana Aubameyangin. Joten laittakaa nyt sit kommentteihin, onks tää hyvä sarja, mitä uudistuksia me voitais tähän sarjaan tehdä, ja mikä se loppurangaistus on. Mutta joo, toivottavasti te piditte, mä olin Tontsa, moikka moi.